Moi ja tervetuloa luukkuun 2. Eli tämän päivän luukun takana on Aurinkotervehdys A-treeni. Ne, jotka on ollut mukana tuossa mun treenari-appiin luomassa Yoga X Gym-haasteessa, niin siellä tuli kyllä aurinkotervehdykset hyvin tutuiksi, mutta kertaus on opintojen äiti, vaikka ne oiskin jo ihan selkärangassa, niin lähdetään kuitenkin niitä nyt toistelemaan vielä tässä, koska ne on kuitenkin hyvä lämmittelyrutiini, mikä auttaa meitä sitten myöhemmin tässä haasteessa. Eli lähdetään tsekkaamaan, mitä on Aurinkotervehdys A, ja sitten taas availlaan huomenna uutta luukkua. Aloita maton etuosasta. Sisäänhengityksellä vie kädet ylös, katso sormiisi. Uloshengityksellä taivuta eteenpäin ja paina kädet vasten mattoa. Tuo pää ylös ja valmistaudu kävelemään alaspäin katsovaan koiraan. Tämä on yksinkertaistettu versio Aurinkotervehdys A:sta. Tehdään tämä ensin, toistetaan se vielä kerran ja sitten itse varsinainen aurinkotervehdys. Voit polkea jalkoja tässä asennossa venyttäen pohkeita. Hengittele syvään. Sisäänhengityksellä ala kävellä kohti käsiäsi. Uloshengityksellä suorista selkä ja katso eteenpäin. Sisäänhengityksellä nouse ylös ja kädet pään yläpuolelle. Uloshengityksellä kädet alas. Vielä toinen kerta. Sisäänhengityksellä vie kädet ylös, katso sormiisi. Uloshengityksellä taivuta eteenpäin ja paina kädet vasten mattoa. Ja valmistaudu kävelemään alaspäin katsovaan koiraan. Pyri painamaan kantapäitä kohti lattiaa. Hengittele syvään. Pyri koko ajan tekemään asento kevyemmäksi käsillesi. Painamalla jalkoja voimakkaasti lattiaan ja kasvamalla pituutta ylävartalosta. Sisäänhengityksellä kävele taas kohti käsiäsi, uloshengityksellä suorista selkä ja katso eteenpäin, sisäänhengityksellä paina pää polviin ja tuo sen jälkeen itsesi ylös kurkottaen sormiisi. Uloshengityksellä kädet tulevat vartalon viereen. Tehdään nyt Aurinkotervehdys A kokonaisuudessaan. Sisäänhengityksellä vie kädet ylös, uloshengityksellä taivuta eteen ja paina pää polviin. Sisäänhengityksellä katso eteen ja paina käsillä lattiaa ja uloshengityksellä kävele tai koukista hieman polvia ja hyppää lankkuun. Sisäänhengityksellä siirry punneruksen kautta tai ilman sitä ylöspäin katsovaan koiraan. Uloshengityksellä puske lattiaa käsilläsi ja siirry alaspäin katsovaan koiraan. Hengittele tässä 5 syvää hengitystä. Nyt kun keho on hieman herännyt ja alaspäin katsova koira alkaa tuntua tutummalta, tuntuu asentokin ehkä jo hieman helpommalta. Sisäänhengityksellä hyppää tai kävele käsiesi luo. Uloshengityksellä paina päätä polviin ja sisäänhengityksellä tuo itsesi ylös kädet pään yläpuolelle ja uloshengityksellä tuo kädet alas. Toistetaan tämä vielä 2. Sisäänhengityksellä vie kädet ylös, uloshengityksellä taivuta eteen, paina pää polviin. Sisäänhengityksellä katso eteen ja paina käsillä lattiaa, hyppää tai kävele lankkuun. Ja punneruksen kautta tai ilman sitä ylöspäin katsovaan koiraan ja paina käsillä lattiaa ja tule alaspäin katsovaan koiraan. Ota tässä 5 syvää hengitystä.
Sisäänhengityksellä hyppää tai kävele käsiesi luo. Uloshengityksellä paina päätä polviin ja sisäänhengityksellä tuo itsesi ylös, kädet pään yläpuolelle ja uloshengityksellä kädet alas. Viimeinen kerta. Sisäänhengityksellä vie kädet pään yläpuolelle ja uloshengityksellä taivuta eteen painaen pään polviin. Sisäänhengityksellä katso eteen ja hyppää tai kävele lankkuun. Punneruksen kautta tai ilman sitä siirry ylöspäin katsovaan koiraan, paina käsillä lattiaa ja puske taakse alaspäin katsovaan koiraan. Ota syviä sisään ja ulos hengityksiä omassa tahdissasi. Voit edelleen joko kävellä tai hypätä käsiesi väliin. Suorista selkä, paina pää polviin ja tuo itsesi ylös, kurkottaen sormiisi ja uloshengityksellä tuo kädet rinnalle. Laskeudu vielä ristiistuntaan. Pyöräytä hartiat taakse ja sisäänhengityksellä vie kädet pään yläpuolelle ja uloshengityksellä tuonne rintakehälle. Kiitä itseäsi tästä harjoituksesta. Nähdään huomenna. Tältä erää olemme valmiit.